Onko kaikki tervetuloa kanavalle? Ranskalaisten murskaenemmistö haluaisi kieltää salafismin ja ottaa säilön tarkkailussa olevat islamistit. Ranskassa hiljattain sattuneen terrorisku jälkeen kansalaisten mitta on tullut täyteen. Kahden eri kyselytutkimuksen mukaan lähes 90% ranskalaisista haluaisi kieltää fundamentaalisen islamin salafismin. Samansuuntaiset luvut ilmeni samassa kyselyssä, jossa paikallisen suojelupoliisin tarkkailulistalla olevat islamistit tulisi ottaa säilöön. Toisessa kyselyssä 80% ranskalaisista halusi karkottaa maasta radikalisoituneet ulkomaalaiset. Jälkimmäinen kysely paljastaa myös sen, että ranskalaisenemmistön mielestä presidentti Emmanuel Macronin tulisi tarttua vakavammin terrorismin torjuntaan. Molemmista kyselyistä uutisoi uutistoimisto Reuters. Reuters kirjoittaa, että noin 3 vuosikymmenen ajan valtion päämies on pyrkinyt integroimaan Ranskan muslimiyhteisön muihin ranskalaisiin. Ranskan oikeiston mielestä noin 20 000 radikalisoitunutta ulkomaalaista henkilöä tulisi karkottaa maasta. Näistä noin puolet lukeutuvat uskonnollisesti radikalisoituneisiin. Kaikki ovat tiedustelupalvelun tarkkailulistalla. Ranskassa asuu noin 5 miljoonaa muslimia. No, mä oon tämän artikkelin kanssa samaa mieltä.